eilen. Eli tässä on tulossa kokemusasiantuntijan tarina, jonka haastattelun perusteella sitten kertoo meillä kriminaalihuollon tukisäätiön vastaava ohjaaja Tiina Varonen. Joo, päivää kaikille. Mä oon tosiaan Tiina Varonen ja toimin Kritsissä ehjäperhetoiminnassa. Mä oon parikymmentä vuotta tehnyt töitä naisten kanssa ja nämä naiset on jossain kohtaa elämässään olleet vankilassa tai ovat parhaillaan vankilassa tai ovat jossain kohtaa elämänpolullaan joutumassa vankilaan. Että semmoisella kompetenssilla tässä nyt sitten puhun. Mulla on tässä tarina, jonka luen kohta, mutta sitä ennen kerromme muutamalta kokemusasiantuntijalta kysyttiin kysymyksiä, että miten koet, että naisvankeja kohdellaan vankilassa, minkälaisia ongelmia naiset kohtaavat vankilassa ja miten naisten asemaa vankilassa pitäisi heidän mielestä parantaa. Ja tässä on muutamia tämmöisiä lappuja, mistä saatiin sitten vastauksia. Osa hyvin konkreettisia ja osa sitten vähän yleisemmällä tasolla. Mutta että tässä nainen on kokenut, että naisten hygienian hoitoon pitäisi saada huomattavaa parannusta. Et esimerkiksi voi olla niin, että ulkoilun jälkeen ei pääse suihkuun, vaikka siellä ulkoilussa hölkkäisi. Hän on myös sanonut, että asenneongelmat pampuilta vankeja kohtaan ovat ongelma. Ja ylipäätänsä suihkuja, vessoja ja yhteydenpitoa pitäisi parantaa. Toinen nainen on kokenut, että miehiin verrattuna naisten asiat eivät suju niin hyvin kuin miesten. Esimerkiksi vastaukset asiointiin kestävät kauemmin. Usein perheisiin liittyviä asioita ei oteta huomioon ja naisten huolta läheisistä väheksytään. Parannettavaa olisi siinä, että otetaan naisten tarpeet huomioon, kohdellaan naista naisena. Kivitalossa Hämeenlinnassa on parannettavaa. Paljut pois ja normaalit vessat tilalle ja kohdeltava samanarvoisesti. Avolaitoksessa täytyisi terveydenhuoltoon parantaa, puhelimien palautus päivystykseen pois, että saisi olla puhelimet käytössä ympäri vuorokauden. Rasismia ei saisi olla ja tietyistä säännöistä, ettei olisi vartijat niin töykeitä. Tähän täytyy saada muutos ja naiseus on tärkeää. Turvaverkon luominen siviiliä varten, päätökset avotaloissa johtajalta. Ja vielä naisten aseman parantumisesta, vapautumista valmistellen, yhteiskuntaan sopeuttaen ja perhe- ja ystäväsuhteita tukien, turvaverkosto ja ennaltaehkäisevä työ. Mulla on lupa kertoa teille Maijan tarina. Jo se, että Maija elää ja hengittää tänä päivänä, on ihme. Se ei kuitenkaan ole ainoa ihme Maijan elämässä. Maijan nimi ei oikeasti ole Maija. Ja muutenkin, vaikka tarina on pääpiirteiltään tosi, on asioita muutettu tunnistamisen vaikeuttamiseksi. Maijasta oli kiva pitää hauskaa. Hän ei koskaan tahtonut kenellekään mitään pahaa. Elämän ei pidä olla liian vakavaa. Nauru on ihanaa, ilo on parasta. Hauskanpito alkoi viattomasti jo nuorena. Koulu ei tuntunut kiinnostavalta, sen sijaan viikonloppuihin mahtui monenlaista kivaa. Aika pian kuvioon tuli viina, humalassa vasta olikin kivaa. Sitä ikään kuin irtautui itsestään, unohti arkiminän, tuli rohkeaksi, nokkelaksi, oli suosittu. Pojat osoittivat mielenkiintoa ja heitä kehtasi lähestyä. Arkipäivät tuntuivat kitumiselta. Elettiin vain viikonloppuja varten. Peruskoulu loppui ja elämä tuntui alkavan. Maija ei oikein löytänyt omaa alaansa. Opiskelu ei kiinnostanut. Sen sijaan juhliminen kiinnosti. Ja pikkuhiljaa hauskaa pidettiin myös viikolla. Ei ollut aikatauluja, ei päivärytmejä. Oli vain hauskaa. Naispuoleiset kaverit alkoivat vähentyä.
Osa sai tarpeekseen jatkuvasta juhlimisesta ja tuntui, että entiset kaverit tuomitsivat Maijan elämäntapaa. Maijaa tämä hämmästytti. Yhdessä oltiin pidetty hauskaa, yhdessä koettu niin paljon. Luulivatko ystävät olevansa jotenkin parempia? Sen sijaan miehiä mahtui elämään. Toiset oli kilttejä ja kivoja, toiset kuitenkin väkivaltaisia ja mustasukkaisia. Maija tuli raskaaksi ja se herätti miettimään elämää. Neuvolassa kerrottiin alkoholin haitoista sikiölle ja Maija päätti haluavansa lapselleen parempaa. Maija yritti. Hän teki parhaansa. Hän halusi olla hyvä äiti. Hän halusi näyttää hänet hylänneille ystäville, että hän pystyy tähän. Hän halusi tehdä kaiken oikein. Suhde lapsen isään ei kuitenkaan kestänyt ja Maija jäi vauvan kanssa yksin. Vauva oli suloinen, mutta arki oli raskasta yksin. Oli vain kakkavaippoja ja pyykkiä, pulautuksia ja lähikauppareissuja, jatkuvaa rahapulaa ja kituuttamista. Maija oli niin yksin. Ei voi olla tarkoitus, että nuori ihminen on niin yksin. Maija tiesi kyllä, mistä kavereita löytyisi. Ja sinne hän meni, lähikuppilaan. Ja sinne hän jäi. Tuli lisää miehiä, tuli lisää viinaa. Tuli lastensuojelu ja vei lapsen. Maijan pienen kultanuppusen, Maijan aarteen. Syyllisyys, jota Maija tunsi, ei mahtunut mihinkään. Hän ei ollut onnistunut, vaikka hän oli oikeasti yrittänyt ja päättänyt. Viina helpotti vähän. Löytyi muita päihteitä, lääkkeitä, amfetamiinia, ihan mitä vaan. Rahat oli aina lopussa. Sossun kanssa sai tapella koko ajan. Vuokra jäi maksamatta. Tuli häätö. Maija jäi asunnottomaksi. Tuli rötöksiä, rikoksia. Oli pakko, että sai kamaa ja vähän ruokaakin. Oli pakko, että selviytyisi. Maija yöpyi joskus kaverilla, mutta aika pian kaikki sellaiset kaverit, joilla oli koti, alkoivat hävitä. Juoppoputka tuli tutuksi. Sen lämpö talviyönä tuntui melkein kodilta. Monena yönä hän yöpyi vihreissä yleisissä vessoissa. Heitä asunnottomia ahtautui vessaan niin monta kuin sinne seisomaan mahtui. Siinä he sitten nukkuivat seisaltaan, toisiinsa nojaten, toisistaan lämpöä saaden. Rappujen ovikoodit hän muisti hyvin, sillä niissä oli hyvä nukkua edes muutaman tunnin. Kesäisin Maija asui metsässä, majassa. Hauskaa ei ollut enää pitkään aikaan, mutta joskus elämä oli melkein hyvää. Kun aurinko oli laskemassa mailleen, nuotiossa tuli, vatsassa vähän ruokaa, eikä hetkeen huolta siitä, mistä löytyisi seuraava fiksi. Päihtyneenä Maija oli aggressiivinen ja arvaamaton. Kerran häneltä meni sossussa hermo, kun häntä ei vain ymmärretty, vaikka hän kuinka yritti. Hän nappasi aseekseen tuolin ja yritti sen avulla saada työntekijän ymmärtämään. Tämän jälkeen hän sai aina seurakseen vartijan, kun hän asioi sosiaalitoimistossa. Maija koki tämän epäoikeudenmukaiseksi. Hän vain halusi, että joku ymmärtäisi ja auttaisi häntä. Asunnottomana hurahti 10 vuotta. Ei se ollut Maijan tarkoitus eikä suunnitelma. Niin vain kävi ja tapahtui. Hän kuului asunnottomien joukkoon. Siellä olivat hänen kaverinsa. Siellä hänet tunnettiin ja ne säännöt hän tunsi. Maija osasi olla asunnoton. Muita naisia ei asunnottomina juuri ollut. Toki tuttavapiirissä naisiakin liikkui, mutta heihin ei voinut luottaa. Nainen oli naiselle susi. Maija oli hyvä jätkä. Hän unohti naiseutensa ja naisellisuutensa. Miehet eivät unohtaneet. Elämään mahtui paljon kaikenlaista. Hyväksikäyttöä, raiskauksiakin. Mutta hyvä jätkä ei pidä niitä minään. Ei valita. Välillä Maija kävi vankilassakin. Lyhyitä tuomioita, joiden jälkeen elämä palasi pian tutuille urilleen. Mutta sitten tapahtui se iso rikos. Pahoinpitely, tapon yritys. Maija ei muista siitä mitään. Varmasti hän tunsi itsensä uhatuksi, mutta oliko uhka todellista vai päihteiden tuomia harhoja, sitä ei tiedetä. Onneksi uhri jäi henkiin.
Maija vietiin lukkojen taakse putkaan ja aika pian vankisairaalaan. Siellä Maija sai kuulla, että oli tapahtunut ihme. Maija oli raskaana. Ihan alussa vielä pieni ihmistaimi siellä Maijan sisällä. Aluksi sitä ei halunnut ajatella. Liian pelottavaa, liian kaikkea. Mutta vauva kasvoi ja voi hyvin. Hän alkoi ilmoitella itsestään tönäisyyn ja potkuin. Maija viihtyi hyvin sellissään. Hän oli selvinpäin ja ajatuksetkin alkoivat pikkuhiljaa ehtiä mukaan kehossa tapahtuvaan ihmeeseen. Maija ei tiennyt, mitä hän halusi tulevalta. Ei hän tulevaisuutta uskaltanut edes ajatella. Mutta Maija toivoi, että tämän vauvan hän saisi pitää. Ei Maija silti mahdollisuuksiinsa uskonut. Kuka hänelle vauvan antaisi? Ei asunnottomalla ja hyvällä jätkällä ole sellaisia oikeuksia. Vankilassa Maija sai tukea. Hän pääsi äitilapsiosastolle ja sai jutella tulevaan elämänmuutokseen liittyvistä asioista. Maija sai pohtia, olisiko hänestä äidiksi, pystyisikö hän siihen. Miten vanha elämä ja vauva sopisivat yhteen? Vai pitäisikö vanha elämä räjäyttää kokonaisuudessaan taivaan tuuliin? Olisiko se mahdollista? Olisiko Maijalla voimia? Vauva syntyi täysiaikaisena, terveenä, ihanana pallerona, joka ei tiennyt pahasta maailmasta mitään. Vauva tuhisi äitinsä vieressä ja täytti Maijan päivät. Se tuntui ihmeelliseltä. Vankilasta Maija sai edelleen tärkeää tukea, miten vauvan kanssa ollaan. Vaipanvaihdot ja syöttämiset, röyhtäytykset ja pulautukset, vauvahieronnat, lorut, laulut, vauvan ihailu. Sellin rauhassa Maija sai tutustua pieneen ihmiseensä rauhassa, ihmetellä vailla kenenkään arvostelua. Vankilan henkilökunta loi häneen uskoa ja osoitti hänelle toistuvasti, missä kohtaa hän oli toiminut oikein. Vauva palkitsi hymyllään. Saisikohan osastolle jäädä ikuisesti? Maijan tuomio kului pikkuhiljaa ja suljetulla osastolla alettiin valmistaa Maijaa avolaitokseen siirtymiseen. Se kyllä epäilytti Maijaa. Osastolla oli turvallista ja siellä oli hyvä olla. Hän tunsi ne rutiinit ja hän oli tottunut niihin. Siellä pystyi olemaan ilman päihteitä ja hän pystyi keskittymään rauhassa tärkeimpään, vauvaansa. Mutta rikosseuraamuslaitos ei heltinyt, vaan Maija ja vauva vietiin vanajalle. Siellä Maija sai harjoitella lisää arkea, sai vähän enemmän vastuuta itsestään ja arjestaan. Hän sai laittaa ruokaa itselleen, hän sai käydä kaupassa. Hän sai lisää tukea vanhemmuuteen. Maija itse oli ensimmäisenä hämmästyneiden joukossa, kun hän pärjäsikin. Maija oli hyvä äiti. Kuka olisi uskonut? Tuomion loppupuolella Maija pelkäsi kovasti, kuinka hänelle ja vauvalle tulisi käymään. Hän oli uskaltanut kiintyä vauvaansa. Sattuisi tosi kovasti, jos vauva vietäisiin pois. Mutta vankilassa autettiin tässäkin. Järjestyi oma koti, järjestyi työntekijät auttamaan siviilissä. Maijalla ei ollut juuri muuta kuin vaatteet päällänsä, kun hän muutti vankilasta pois. Onneksi yhteiskunta auttoi. Hän sai sängyn itselleen ja vauvalle sekä ruokapöydän. Hän sai astioita, hän sai lakanat, hän sai verhot. Yllättäen hänelle löytyi myös ystäviä, ihmisiä, jotka olivat häntä yrittäneet asunnottomuusvuosien aikana auttaa. Nyt ne toivat hänelle sohvan, telkkarin, sievän maton. Maija oli kiitollinen. Hän oli kiitollinen siitä, että kun hänellä oli tonnikalapurkki, hän pystyi syömään sen sisällön haarukalla. Hänen ei tarvinnut syödä käsin. Muistan, kun olin Maijalla kylässä hänen ensimmäisessä omassa kodissaan yli 10 vuoteen. Maija oli asunut siinä jo useamman kuukauden. Maija tunsi syyllisyyttä siitä, että hänellä oli koti. Hän pelkäsi, että vanhat kaverit kadulla ajattelisivat hänen ylpistyneen. Hän ei halunnut olla ylpeä. Hän muisti kyllä, minkälaista se oli. Maija kävi melko usein tapaamassa näitä kavereita. Hän ihmetteli, kuinka kaverit pitivät hänen puoliaan. Eivät ne tarjonneet hänelle viinaa. Ne olivat hänestä ylpeitä, toivoivat hänelle hyvää. Kylässä ollessani satoi räntää. Oli kurjin mahdollinen marraskuun sää. Maija seisoi ikkunassa hiljaisena.
Vauva nukkui, oli rauhallista. Maija oli hiljaa pitkään ja katseli ulos. Lopulta hän sanoi, en minä kyllä jaksaisi enää tuolla olla. Maija oli vihdoin antanut luvan itselleen. Hänellä oli lupa olla koti. Hänen ei enää tarvinnut olla asunnoton. On siis ihme, että Maija on elossa. On ihme, että Maijan vauva sai syntyä terveenä, kasvaa ja kehittyä raittiin äidin kanssa. On ihme, että tänä päivänä Maija tekee työtä ja maksaa veroja. Maijan elämässä kävi niin, että myös vankila osoittautui ihmeeksi. Ilman vankilaa Maija ei todennäköisesti olisi tässä. Kiitos.